Päätynkö jossain vai johonko tuttuun paikkaan? Yhtenä iltapäivänä flanelliasui pakattiin kassiin. Ristisanat pakattiin kassiin ja kassi vietiin palvelutaloon. Palvelutalossakin voi rakastaa. Varmasti voi. Oleskelutilaa voi rakastaa, lounasta voi rakastaa, aamutossuja ja silmät voi sulkea ja eetterin hajun voi sulkea pois. No, nobody loves me, nobody seems to care. Nobody loves me, nobody seems to care. Alamäki, kova pakkanen. Ja sieltä tulee sellainen katsastusinsinööri, jolla on rukkaset, jotka oli jäätynyt molemmin puolin vartaloa sellaisiksi levyiksi. Ja se viittoo sieltä. Saa tulla. Ja se lähtee vyöryllisen vehkeen kanssa kohti sitä katsastushallia vain huomatakseen, että juuri silloin siitä vehkeestä hävisi jarrut. Ja se ehti havaita vaan, että onneksi katsastushalli myöskin niin jälkimmäistä takaovet on auki. Ja ehti huomata, kuinka se karvahattu kääntyy. Se veti siitä se sivuikkunan auki vauhdissa ja huusi sille jätkälle, että katsellaan uusia aikoja. Kun se oli vyörynyt sitten hallin läpi, niin se soitti ja sanoi, että tää meni katsastuksesta läpi. Illan prinsessa, sulla